omistatko metsää? Jos sulla on jonkinkaan kokoinen pläntti huojuva, niin hae ihmeessä osuuspankista tällainen vihreän kullan kortti. Sen jälkeen sun ei tarvitse puupenin vertaa pistää likoon omia metsärahojasi metsävakuuksi, kun paras vakuus on tässä näin. Se on yhtä kyytiä voimassa 10 vuotta ja muitakin etuja versoo ihan solkena. No mikä sulla on? Siipi maassa vai? Me topoissa. Mulla taitaa olla maanantai-kompleksi. Vai että maanantai? Kuule, mulla on parempi kompleksi. No, mikä kompleksi sulla nyt olisi? Mulla on tää kerikompleksi. Ginsengiä, vitamiineja, hivenaineita ja lesitiiniä. Kuntoa kohentaa, virkistää. Gerikomplex, gerikomplex. Edustava varustelu. Hienostunutta, tehokasta moniventtiilitekniikkaa. 3 tyylikästä korimallia. Aikamme ihmiselle. Toyota Carina. Natrel Plus. Uusi deodorantti, joka sisältää kasviuutteita ja toimii yhdessä kehosi kanssa. Natrel Plus. Luonnollinen tapa pysyä raikkaana koko päivän. Pepsi Grand Prix on alkanut. Osallistu kilpailuun ja voita 500 kuution Pepsi Suzuki. Lähtölaskenta käynnissä kaikissa Pepsi-myymälöissä. There's one taste that's clearly moving ahead. Pepsi, the choice of a new generation. Keittoastioiden ylivoimainen uutuus. Hackman kolmitehopohja. Entistä nopeampi, kestävämpi ja turvallisempi. Tutustu Hackman kolmitehoon ja Eero Mäkelän ohjeisiin taloustavaraosastolla. Hackman. Uuden Asiaskandia astianpesukoneen ainutlaatuinen pesujärjestelmä Super Cleaning System poistaa ruoantähteet jo pesun alussa. Siksi Asiaskandia pesee astiasi puhtaalla vedellä. Sinullekin Super Cleaning System. Hiljainen, vettä, sähköä ja pesuainetta säästävä Asiaskandia.